Tämän viikon studioennätysmiehemme on kuitenkin eri touhussa ja erilaiset vehkeet. Ei suksilla, vaan tällainen soittopeli. Tervetuloa Richard Järnefelt. Kiitoksia. Sä olet hyvin erikoinen mies sillä tavalla, että sulla on Guinnessin maailmanennätys viihdepianistina, jolla on 3000 biisiä vetää ulkomuistista tosta vaan. Eiks näin ole? Kyllä paikkansa pitää, mutta se on pieni määrä, kun ajattelee, miten paljon musiikkia maailmaan mahtuu. Joo, mutta se on totta. Maailmaan mahtuu paljon musiikkia, mutta sitä ei sovi unohtaa, että 3000 on siitä huolimatta ihan tolkuton määrä mun mielestäni. Kyllä muutaman päivän soittaa. Mä menen keikalle joskus niin 10-15 biisiä, enkä mä meinaa muistaa niitäkään, että mä tarvin sanoja siellä sun täällä. Onko sulla musiikillinen koulutus minkälainen? Mä oon saanut lapsena klassista koulutusta ja mä oon lapsena jopa kilpailu klassisena soittajana, mutta sitten mä murrosiässä niin kohtasin semmoisen opettajan, mihin mä kyllästyin. Eli Kyllä, koska hän oli semmoinen pedanttinen, niin kuin moni varmasti on nähnyt sellaisia opettajia, että istutaan tällä tavalla, näin oikeassa asennossa, kädet oikealla tavalla. Ja ei sovi sitten oikein pienemmän sälin luonteelle enää siinä. Ei sovi kenenkään normaalijärkisen luonteelle, ei todella. Joo, onhan niitä opettajia tietysti niitäkin olemassa. Mulla on yksi kysymys sulle. Mua on vähän askarruttanut tällainen asia, että voiko klassisen musiikin koulutus turmella tavallaan tämmöisen improvisoimisen ja tavallaan just sen, mitä sä nyt teet niin kuin ulkoa, että pystyy ihan kuulemalta oppia ja soittaa perässä jotain juttua? Oma käsitys on, että kyllä voi, koska aina kun me opitaan asioita, me ei opita ainoastaan sitä asiaa, vaan myös tapa oppia. Joo. Ja jos sä opit sellaisen tavan oppia, että kaikki musiikki tulee paperista ja vain ja ainoastaan paperista, niin se pikkuhiljaa syö sulta sitä toista. Sitten ei pääse enää Hilsestä tulee mitään, mutta nyt katsotaan mitä on Hilsessä, nimittäin siellä 3000 biisissä on varmasti kaikennäköistä. Me tehdään pieni pistokoe, että miten ne on hallussa. Jos sä annat mulle mikrofonin, täältä tulee yleisöltä biisejä ja sähän rupeat soittelemaan niitä. Minä annan sulle mitäkä? Kykyni mukaan. Kykys mukaan, joka on hyvä kyky. Mä sanon ensimmäiseksi, että lähdetään Viva Espanjan kanssa liikkeelle. Joo. Ja sulla oli? Etsin kunnes löydän sun. Etsin kunnes löydän sun. Kiitos. All right, antaa mennä vaan. Ennen oli miehet rautaa. Täältä tulee jo kolmatta. Ennen oli miehet rautaa. Ja sieltä tulee... Kun Chicago kuoli. Kun Chicago kuoli! Ah, yeah. Sitten mennään tonne. Älä mee. Älä mee! Hyvä biisi! Pan tulla. All right. Hyvin menee. Voisin vaikka laulaa, tunnen sanat. Ja täällä on. Ajetaan tandemilla. Ajetaan tandemilla! Ja nopeasti ajetaan. Oi, hienosti menee. Sulla on kans. All right. UMC. YMCA! Merimieskirkko meininki. Mites tää nyt menee? On sehän se on. The final countdown. The final countdown! Annas tulla. Ei sua ihan turha ole kyllä tällaista kunniaa suotu, hei. Kiitoksia. Kato mitä sä teit. Mitä se on? Kato mitä sä teit. Sekin tuli sitä. Ihan oikealla miehellä on ennätys. Hei! Hieno juttu. Kiitos käymästä.